Ay, ay. Ey, guys, das. Oh, bless you, Cyril. Kukaisin. En leiki enää tyttöjen kanssa. Terve vaan! Kyllä mä tahan oikein veloissaan. Mennä pyrmää kalutelle! Oho! Sinä ensin minä pyöritän. Hei voo! Hei! Mennä pyörimään karudelle! Oho! Sinä ensin, minä pyöritän. Hei! Riitääkö? Hei! Se on? And there's Maisie! Ha ha!